Tommy Bikewordista, morjesta. Esittelyssä Scottin Distinct takki ja housu. Eli tässä on nyt sitten vähän Scottin vahvuutta, eli ihan Coretexin kaavalla varustettu ajotakki, mistä löytyy Cordura-materiaalia suojista. Todella korkealaatuinen ajotakki. Hintaa takilla on 665 euroa. Ja takista löytyy myös kirjoittava lämpövuori. Sitten sen Distinct-takin kaveri, eli Distinct-housu, samoilla ominaisuuksilla, eli Coretexin kalvolla, kirjoittava lämpövuori. Hintaa housuilla on 365 euroa.